Timo Järvenpää on vähän yli 50 turkulainen, entinen porilainen, syntyjään porilainen urheilutoimittaja, oman tiedotus- ja viestintäalan yrityksen omistaja. No mä oon tehnyt 25 vuotta ensinnäkin paikallisradioa periaatteessa lähes katkeamatta koko ajan. Ja sitä mä teen edelleen, eli sellaista nauranaaloilla jääkiekkoa, jalkapalloa, teen urheilujuttuja, juonnan iltapäivälähetyksiä ja kaikkea mahdollista. Vielä myöskin myyn mainosaikaa. Sen lisäksi mä kirjoitan paikalliseen kaupunkilehteen aamusettiin juttuja. Mä oon myöskin jalkapallon pelaajayhdistyksen tiedottaja Suomessa ja vähän kaikennäköistä muutakin. Parasta mun työssä on se oma vapaus määrätyllä tavalla, eli mä saan tehdä sitä, omassa tahdissa, mitä mä haluan. Ja toisaalta mä oon myöskin 6-vuotiaan pikkupojan toiveammatissa. Mä oon aikoinaan joskus äidin kanssa Porissa kauppatorilla linja-auto ja katsellut siinä ja todennut äitille, että musta tulee isona bussikuski tai urheiluselostaja. Ja keikkabussejakin on tullut ajettua, Kyllä mä oon niin toiveammatissani. Keskialueen puolella näin joudutaan hakemaan uutta vauhtia jälleen alhaalta ja sitten Aran syöttö suoraan Monssonille. Tämä pääsee läpi jo, mutta ja siellä on alivoimamaali. 5. alivoimamaali tällä kaudella TPS päähän. 5. alivoimamaali. Hoho.